Tervehdys. Me ollaan nyt lähdössä Kanarialle. Moi, mä oon Niko, mä Santtu. Lähdetään kohta kuulemma Kanarialle, kunhan ensin selvitään Super Mario Kart-pelistä. Onks Kia Vlogs taas? Onks Kia Vlogs? Kato. Ostin tämmönen Nintendo Switch. Pelaa jotain vastaan biljardia. No niin, tässä on hauska juttu. Tää lento lähtee 7 aamulla, mutta onneksi meillä unirytmi rippedet. Me normaalistikin mennä nukkuu 6. Ja tää ei meillä paina hirveästi. En tiedä sitten muista ihmisistä. Nyt meillä on hirveä Super Mario Kart-kisa täällä, että Kia Vlogs jatkaa tästä. Pojat on kyllä aika keskittyneitä ollut tässä nyt koko ajan, että mä oon tässä vaan istuskellut ja kattellut ympärilleni. Mutta niin, kävin just hakea bokserit Nikolle, kun se ei ite uskaltanut, kun se puhuu enkkuu, niin se ei osannut puhua enkkuu, niin sitten mä menin sen puolesta. Ne maksoi 40. Ne maksoi 40, mutta ne oli hienot bokserit ja Niko kyllä tarvii niitä. Kiitos boksereista. Mehän tultiin tänne hotellille nyt, niin tää on ihan mieletön. Tällaiset pojat löytyy. Täällä Suomi-turisti yrittää pelastua palamiselta. Kattokaa, 50 naamaa ja joka paikkaa, joka reikää. Ollaan kierrelty nyt tuolla vähän kauppoja. Täällä on oikeastaan niin kuin hyvä tarjonta. Mennäänkö syömään? Syömään, nälkä. Jahas. Mä vissiin jätin mun lasit johonkin. Mut siis joo, tällaista ruokaa ihan niinku jeesin näköistä. Siis mä olisin, että mulla ei ole laseja mukana. No niin, mun on pakko nyt näyttää. Tässä on niinku mun lempiasiat. Kookosjätski, vesimelooni ja ranskalaiset. Muuta mä en tarvi. Niinku oikeesti. Ja sit vielä lopuksi kahvia. Ja Pepsi Max. Ja täällä on siis Pepsi Max Hana. Mä saan ottaa niin paljon kuin mä haluan. Koolassa. Arvatkaa ketä me ollaan. Mä voin kertoa sitten, oliko se oikein. Tässä odotellaan, että noin muut ihmiset tulee tänne paikan päälle. Ei ole vielä tullut. Pitäisi jo tulla. Kello on jo 1. Yhdeltä sovittiin tapaaminen. Senkin. Me ollaan nyt täällä Puerto Ricossa. Ei kun Venetsiassa. Niin siis Venetsiassa. Tultiin Venetsiaan, me lähdetään kuvaamaan yhtä videota. Joo. Salaisuus, explicit. Lähdetään kalastamaan. Mä haluan ison vonkale. Tämän pituinen se. Okay guys, put the shoes or the flip-flops in the bucket there, okay? Yes. And the bags and the stuff you can leave inside if you like. Haluaisin kiittää Niko ja Santtu Oy:tä. Haluaisin kiittää Niko ja Santtu Oy:tä. Oli aivan mahtava reissu. Joo, ihanaa oli. No, mikä oli kommenttivalitunnelma? Kommentti on sellainen, että hyvä reissu, mutta tuli pahan tehtyä. Mitäs siellä? Kuuma ja me haistaa hiellä. Mä oon palannut. Oh wow! Terveisiä siivoja Tuulan katsojille. Mulla on ollut ikävä teitä, mutta kiva, että nyt vihdoin taas nähdään. Me ollaan täällä Gran Canarialla. Mä ostin äsken aurinkolasit tommosesta, mut huijattiin, mutta sain silti lasit. Hello! Me ollaan menossa nyt uudestaan veneelle. Tänään meillä on myös kyllä haaste. Sitä näkyy vähän paremmin sitten Niko ja Santun kanavalla. Moro! Tätä tarvitsisi laittaa vähän selkeämmin. Tervehdys. Me käytiin äsken vähän tuolla laskuvarjojutussa. Ja sitten me käytiin ajamassa jetillä. Sitten me käytiin banana boat ridella. Mutta Niko kusi hommat. GoProssa ei ollut akkua. Mutta me nautittiin kyllä täpöllä. Tultiin tällaiseen suomalaiseen paikkaan syömään. Miksi sä puhut näin nopeasti? Älä raivoa niille. Ne on sun tilaajia. Ne on tilannut rauhallisesti, ne, että ne halua mitään vihaa. Terve! Tänään me tultiin tänne suomalaiseen paikkaan syömään. Niin. Vähän kanakoria. Niin, hyvät katsojat. Kohta ollaan jännä äärellä vaiheessa, nimittäin lähdetään shoppailemaan 500 gramman pihvimatsossa. Mitä meillä tekee? Shoppailemaan. Mä toivon, että löytyy Gucciin kauppa tai Muumikauppa. Mä toivon, että löydän paidan, tai maho mulle. En näytä ruoan jälkeen. Kyllä tääkin se meni ruokalepoa. Ei kerkeä. Niin. Monevistain. MP-ruuasta. Hyvä. Joo, ok. Toimii. Liikaa. Suolasta ja Liikaa. hyvää ja täyteen tuli. Hello! Mitäs me tehtiin äsken? Me palkattiin kuski. Moi. Noniin. Meillä on suomen kielen kuski. Mitä kello on? Kello on 3, eli ei mitään. Kyllä nyt vielä ajaa pitää. Joo, me vuokrattiin tällainen mukava, tai Niko ja Santtu vuokras tällaisen ihanan valkoisen mummo-kauppakassiauton. Mä laittaisin tähän kohtaan videoeditoja. Voitko laittaa tähän semmosen screenshotin Kia IG-kuvasta, missä sen pikkuveli servaa sen. Skipini skippa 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 Armo Helsinki Vantaa. Vuodet miinus. Jäädyn näitten lonkeilla. Kattaa täysin alhaalla, se itkee siinä. Tuonne näkee taakse. Pistäkää vaan. Toisen suuntaan. Äijää! Taisi ajaa. Niko, mitä sua vaivaa?
Äijää paskoo ihan huolella. Laittu katon päälle. Äijää, mitä äijää duunaa? Äijää. Äijää. Me ostettiin avoauto äijää ja me ollaan tässä katto pään päällä. Ei me haluttu kattoa pään päällä. Tässä on täydellisesti mennä katto auki. Joo! Eli pysähytään. Tästä kuolee, näetkö? Näetkö? Mä en halua kuolla, näetkö? Mä voin hoitaa. Vähän väärä Aina suunta. Haluan harmaan rinteen. Mä haluan lonkeroa. Kovemmalle! Ei! Ei, nudist, bitch! Nudisti, bitch! Varmasti. Hei pojat, mahtuuks kyytiin? Todella king! Jos mahut siihen. Mahduks mä kyytiin? Sä ajat. Ai niin. Muistakaahan sitten aurinkorasvat. Kieltä hetki. Niko, sä oot aika tyylikäs. Niin onkin. Niko. No? Meillä oli yksi kesänä... Copyright 5, Kian rip, tubemassi. Tubemassit, rip. Ei toot vielä tullut. Terve! Miksi te munkalaiset tulette tänne meidän luokseen, kun minä haluaisin nauttia vain juuston ja salaatin lehtiä? Meillä on täällä piiritanssi meneillään. Tupelat ihmiset. Mitä me tultiin tekemään? Ratsastaa kameliin. Mitä sä tulit tekemään? Tulin kattelee. No niin, äsken käytiin syömässä, nyt me ollaan menossa dyyneille. Tää on aikamoista taivallusta. Ei ainakaan multa. Ja nää on mun ainoat kengät. Ei. Hyvin menee. Apua, huligantipuun. Okei, nyt taas. Meikäläinen on menossa nyt syömään. Takki on Bullet Bearista ja nää on Berskasta nää housut. Mä oon ihan super onnellinen. Mä oon niin super palanukki. Sellaista sattuu, kun on dyyneillä koko päivä. Viimeistä päivää on vähän haikeat fiilikset, kun olisin halunnut jäädä tänne koko ajaksi. Niin kuin mun elämän ajaksi. Pitää tulla vaan joskus uudestaan tänne. Mä oon miettinyt, että vois oikeesti muuttaa tänne asumaan ja mennä töihin jonnekin. Ja tää olisi kyllä ihan mahtavaa. Tässä olisi nyt Zeus, ketä mä voisin haastatella vähän tunnelmista, että mikä on ollut fiilis täällä Kanarian saarilla. Sen verran hienoa on ollut, että Matteri alkaa paukuttelee henkseleitä siihen malliin, että pystyisi olemaan pitemmänkin aikaa tämmöisessä paratiisipaikassa. On alkanut toi olut hieman maistumaan, niin tuli tämmöiset henkselit sitten tähän outfittiin vielä messiin. Niin. Näyttää aika hyvältä tää sun outfitti. Kiitos. Tähän tietysti kuuluu vielä sit noi kullitellut, eli kultaiset nämä kengät. Kullitellut kengät, niin ne kuuluu tähän asukokonaisuuteen vielä. Eli täällä nyt viimeisiä viedään. Meno on parantunut koko reissuajan ja ollut kyllä tosi siistiä. Kaikin puolin. Me napataan nyt Santeri kyytiin. Tää on ollut Lukasin elämän paras ilta! Eli tultiin tällaiseen kivaan paikkaan syömään. What's the celebration? Sorry? What's the celebration? Just eating. Mitä se tarkoittaa? Kyse, mitä me juhlitaan. Niin. Niin, joo, kun te näytätte siltä. Niin. Jep. Holiday. Hei, mites pojat me juhlitaan? Seuksen synttäreitä. Joo. Siellä on synttärit. Mulla on synttärit elokuussa. 30 V. Vanha. Vanha. Ikä on vaan numeroita. Niinpä. Ei se kerro yhtään mitään sisäisestä elästä. Joo, just näin. Me saatiin juomaa. Kattokaa nää vegaaniystävällisiä, nää on tämmösiä kierrätettäviä pillejä. Kuinka pelastaa maailma? Pilli kerrallaan. Nikot he luonnonsuojeli. Juodaan Pepsi Maxia, eli suojellaan luontoa tällä kertaa. Kerkeä clickbait. Oh my fucking god, kattokaa. Okei, tää ei. En oo Tää oli ikinä niinku ihan nähnyt mitään oikeesti vastaavaa. Mä otin isoimman mitä rahalla saa. Thanks. Enjoy. Bon appetito. Tää muistuttaa omakotitalo. Se riittää tästä. Oli niin hyvä. Meikäläinen tuli pakkailemaan. Tulee ikävä tätä koko paikkaa. Mä tykkäsin tästä hotellista ihan hirveästi. Kaikki oli ihan niin kuin vois vaan ikinä toivoa, että
kerrankin on lähdetty kavereitten kanssa ja nyt mä oon niinku, mä oon toteuttanut sen, että mä oon lähtenyt vähän jonnekin ulkomaille ja mä oon kyllä ihan rakastunut tähän hommaan. Tästä huokuu sellainen hyvä fiilis. Mä oon kyllä ihan myyty. On ollut mahtava reissu ja mä kiitän tästä Nikoa ja Santtua ihan sydämeni pohjasta, että mä oon päässyt tänne niitten kanssa. No, eiköhän se sitten oo kuule siinä. Mennähän nukkumaan sitten.